Helsingin kokoomuksen puheenjohtaja Matti Hirvikallio, tervetuloa Porvari TV:n haastatteluun. Kiitoksia. Avasitte tämän tilaisuuden omilla avaussanoilla, niin mikä on pääviestinne itsenäisyyttä juhlivalle Suomen kansalle? Meillä menee kohtuullisen hyvin. Missä mielessä? Itse asiassa kaikilla mittareilla. Poliitikot eduskunnassa ja muualla kyllä löytävät sellaisiakin mittareita, joiden mukaan meillä menee huonosti, mutta kun me katsomme tosiaan lähihistoriaa, niin emme ole sen kauempana kuin vuoden 2007 tasosta tänä päivänä, joten ei tässä mitään katastrofia ole. Millaiseksi näette Helsingin tulevaisuuden? Helsingin tulevaisuus vaikuttaa erinomaisen hyvältä. Olemmehan me ainoa suuri kaupunki ja meidän tulevaisuus Suomen pääkaupunkina ei ole mitenkään uhattuna. Tietenkin niin kutsuttu metropolialueen osalta meillä jossain määrin on erilaisia ajatuksia läheisimpien kuntien kanssa, mutta eiköhän niistäkin selvitä. Onko Espoo pienkaupunki? Ei, Espoo on ihan kehityskelpoinen naapuri ja yhteistyökumppani. Millaisia toimintasuunnitelmaesityksiä on tiedossa? Huomenna on Helsingin kokoomuksen piirikokous. Niin, ensi maanantaina. Meillä on ensi vuonna eurovaalivuosi. Nythän on tänä vuonna ollut välivuosi, joten me olemme keränneet voimia. Eurovaaleissa on tarkoitus totta kai voittaa kannatusta. Haasteelliseksi nämä vaalit tulevat sen takia, että populismihan Suomessa, niin kuin muuallakin Euroopassa, kovasti valtaa tällä hetkellä jalansijaa, ja näin ollen me joudumme, niin kuin kokoomus aina on joutunut faktapohjalla, perustelemaan, miksi me kuulumme Eurooppaan. Oletko vielä ehdokkaana jatkamaan piirin puheenjohtajana? Kyllä minä uskaltaisin luvata, että olen ehdokas. Millaisia vaikutteita olette pyrkineet tuomaan Helsingin kokoomuksen toimintaan? No, Helsingin kokoomuksen toiminnassahan merkille pantavaa on se, että meillä on hyvin paljon perusyhdistyksiä ja olemme pyrkineet piirihallituksen strategiassa saamaan yhteistyötä näiden yhdistysten välille niin, että tavalliselle kansalaiselle äänestäjälle kokoomus olisi entistä lähempänä, erittäin aktiivisena toimijana. Ja tässä mielessä erilaisia kannusteita on laitettu yhdistyksille ja kiitettävästi yhdistykset ovat näitä kannusteita ottaneet käyttöönsä. Missä määrin tällainen perinteinen puoluetoiminta vielä kiinnostaa ihmisiä? Kyllä täytyy myöntää tietysti, että jos meillä on 4000 jäsentä, joista kaikki eivät kyllä muista maksaa jäsenmaksuaan, ja sitten saamme 80 000 ääntä Helsingissä, niin suhdehan on aika erikoinen. Itse asiassa siis jokainen jäsen tuo noin 30 ääntä, jos katsotaan, että jokainen jäsen saa aikaan sen, että me saamme tämän äänivyöryn kokoomukselle. Eli suhde on aika suuri, mutta kyllä minä luulen, että puolueiden kannatukseen pitkälti myös vaikuttaa se yleinen mielikuva, mikä meistä on. Siis se, että kokoomus on suurin puolue Helsingissä, johtuu tietysti helsinkiläisistä olosuhteista, mutta se, että miten meidän kehitys muuttuu, niin se liippuu pitkälti myös puolueen kannatuksesta valtakunnallisesti. Millä tavalla olette pyrkineet uudistamaan Helsingin kokoomuksen toimintaa? No, juuri tällä tavalla, että me saisimme todella toimivia, aktiivisia perusyhdistyksiä, jotka olisivat mahdollisimman lähellä normaalia helsinkiläistä perusäänestäjää. Itsenäisyyspäivänä olen tainnut erittäin harvalta toistaiseksi kysyä tätä kysymystä, mutta kysytään nyt teiltä, että mitä itsenäisyys merkitsee teille? No, minulle se merkitsee hyvin paljon. Se on merkinnyt aina. Jo varmaan lapsuudessa olen nimennyt tämän itsenäisyyshengen jollain tavalla. Ja tänä päivänä se tietysti merkitsee sitä, että olemme riippumattomia. Olemme Suomen kansa, joka saa itsenäisesti päättää, mitä haluamme tehdä. Itsenäisyys minulle merkitsee todellakin sitä, että voin itse päättää omista asioistani. Mistä se vastuu sitten toisaalta syntyy? No, vastuuhan syntyy siitä, että ei kukaan voi tehdä jotain asiaa ottamatta huomioon toisia. Toisin sanoen vastuullinen henkilö on paitsi vastuussa itsestään, niin myös niistä päätöksiensä seurauksista, eli muista ihmisistä. Kiitos haastattelusta. Kiitoksia, oli erittäin miellyttävää.